Aktivismi on suoran toiminnan politiikkaa. Käsite kansalaistoiminta eli kansalaisaktivismi tarkoittaa kansalaisen julkista toimintaa yhteiskunnassa, kuten erilaisissa yhdistyksissä tai vapaamuotoisemmissa verkostoissa myös yhdistyssektorin ulkopuolella neljännellä sektorilla. Aktivismi voi profiloitua jonkin asian puolesta tai jotain asiaa vastaan kansalaista, joka aktiivisesti toimii joko itsenäisesti tai ryhmässä ajamassa jotakin asiaa, kutsutaan usein aktivistiksi. Näkyvää ja huomiota saavaa aktivismia ovat esimerkiksi mielenosoitukset ja kansalaistottelemattomuus ja toisaalta rakentava yhdessä tekeminen, kuten vertaistuen, ruokaverkostojen ja joukkorahoitettujen kaupunkikehityshankkeiden järjestäminen ja muu proaktiivinen kaupunkiaktivismi. Poliittiseen vaikuttamiseen tähtäävä aktivismia ovat muun muassa mielenosoitusten lisäksi tyypillisesti myös erilainen kampanjointi, lobbaus, materiaalin julkaiseminen, seminaarien järjestäminen sekä yhteistyö poliittisten päättäjien kanssa. Kansalaistoiminnan kehyksenä toimivat usein kansalaisjärjestöt ja liikkeet, jotka kokoavat samalla tavoin ajattelevia ihmisiä yhteen, järjestävät ja organisoivat toimintaa sekä toimivat äänitorvena. Erilaisilla aktivistiryhmillä voi olla toisilleen vastakkaisia tavoitteita. Esimerkiksi Yhdysvalloissa aktivismi aborttioikeuden puolesta ja sitä vastaan on hyvin voimakasta. Internet-aikakaudella aktivismi on siirtynyt verkkoon ja esimerkiksi blogeiksi kutsutut nettipäiväkirjat ja wikit ovat muuttaneet ja haastaneet sekä perinteisen politiikan että tiedonvälityksen luoden uusia ja vaihtoehtoisia julkisuuksia sekä paljastaen poliittisesti arkaluotoisia tietoja, joita perinteinen media ei ole pystynyt saamaan selville. Esimerkki tällaisesta kommunikaatioaktivismista tai internetaktivismista on Wikileaks-verkkosivusto, joka heinäkuussa 2010 paljasti Afganistanin sotaa koskevan salaisen asiakirja-aineiston. Internet ei ole pelkkä kommunikaatiokanava, vaan kokonaan uudenlainen organisoitumismuoto. Merkittäviä aktivismin saavutuksia Suomessa: perustuslaillisten passiivinen ja aktivistien aktiivinen vastarinta, naisasialiike ja vuoden 1905 suurlakko ja mielenosoitukset johtivat yleiseen ja yhtäläiseen äänioikeuteen, sananvapauteen sekä ensimmäisen sortokauden päättymiseen. Jääkäriliike loi sotilaallisia edellytyksiä Suomen itsenäistymiselle 1917 ja itsenäisyyden turvaamiselle. Setan toiminnasta seurasi homoseksuaalisuuden poistaminen sairausluokituksista 1981. Koijärviliike toi ympäristönäkökulman pysyvästi suomalaiseen politiikkaan. Kulttuuriaktivistit ovat estäneet lukuisten kulttuurihistoriallisesti arvokkaiden rakennusten purkamisia ja tuoneet kulttuuriarvot julkiseen keskusteluun. Asteriskilähde. Maailmalla: Yhdysvalloissa vuosina 1945-1970 toimineen rasismin vastaisen kansalaisoikeusliikkeen johtohahmonaan Martin Luther King Jr. Toiminta johti syrjinnän kieltävän kansalaisoikeuslain säätämiseen vuonna 1964. Katso myös Rosa Parks. Eläinoikeusjärjestöjen aktiivisuus on johtanut eläinten kohtelun paranemiseen ja kosmetiikkateollisuuden eläinkokeiden kieltämiseen EU:n sisällä vuodesta 2009 lähtien. Mohandas Gandhin johtama kansalaisliike saavutti Intian itsenäisyyden. Kansalaisten suurimittaiset mielenosoitukset saivat aikaan muun muassa Serbian ja Ukrainan vallanvaihdokset 2000-luvun alussa, kun vanhan vallan edustajat olivat ilmeisesti väärentäneet vaalitappionsa voitoiksi. Pussy Riot Punk Rock -bändin tempauksia on nimitetty aktivismiksi. Katso myös kansalaisjärjestö Kansalaisyhteiskunta Radikalismi.